Aikamoisen peli oot kyllä rakentanut. No joo. Tai sanotaan ne, että aika monta aikamoista peliä. Ja sitten vaan siinä kato iso pakoputke. Turbiini ja turbo tarvitsee paljon ilmaa. Sopiiko kysyä, että mihin hintaan silloin 80-luvulla sait ostettua asuntoa? Tähänkin löytyy kyllä tarina, jos jaksaa kuunnella. Otetaan kuule löylyt, sitten paistetaan vähän tuossa nuotella makkaraa ja otetaan rennosti. Vai haluatko sä oikein antiikin museo Mersulla? No haluaa. No sitten, siinä auto pois. No niin. Vesi on noussut kyllä aika lailla. Tää on nyt vähän oloa, mutta no meillä on ikäero 50 vuotta. No ei se paljon. No ei. Ei oo. No hei. Mä oon 5 tuntia ajanut, kun sain kiinni aika mielenkiintoisen kaverin. Ei olla aikaisemmin tavattu, 20 minuuttia puhelimessa keskusteltu ja tästä varmasti tulee myös mielenkiintoisempi video, mitä tää pikkukuva antaa olettaa. Terve! Terve! Miten menee? Hyvin menee vaikka. Moi, Eemeli. Joo. No, Pate. Terve. Sopiiko, että laitan tuosta mikin? Joo. Mikin tuohon johonkin kauluksiin, niin kuuluu ääni sitten paremmin. Noin. Hei, mukava tavata. Kuin myös kyllä kiinnostavaa tavata kanssa. Onko siinä pahasti savut tulossa naamalla? No vähän tulee, mutta mä voin vaihtaa paikkaa. Joo. Mä näin sun ilmoituksen tästä helikopterisaunasta ja heti kiinnostuin ja sitten soitin ja rupateltiin siinä 15 minuuttia ja kiva nyt näin kasvokkainkin tavata. Joo. Miten oot päätynyt tämmöiseen saunan rakentamaan? No kuule, se oli ihan kuule viime talvena. Vanha timpuri, kapaikkoja on rikki ja näin, niin vaihdettiin uusi polvi. Holokki tuohon. Ja se oli kova talvi, se oli 2 kuukautta kova pakkanen. Ja kun on aina tottunut jotain tekemään, että ei saakeli, tästä ei tule yhtään mitään. Sitten mä ajattelin, että kyllä mä yleensä teen aina jonkun pihasaunan talven aikana. Mä ajattelin, mikä olisi oikein työlämpi, vähän semmonen, niin mä ajattelin, että helikopteri sauna tehdä. Johtuen siitä Irja lähti kuule, kun olin yhdessä ravintolassa tuolla Aureessa. Ja siellä oli vanha Cessna. Tiedätkö semmonen? En tiedä mitä Cessna tarkoittaa. Se on sellainen pieni lentokone. Okei. Ja olin kiinnostunut vähän siitä, että voisikohan siihen tehdä sauna. Ja menin sitten juttuselle siihen, kenen omistuksessa oli ja sanoi, että ei hän sitä myy, että se tekee sitä rekvisiitta saunaa. Ja no se jäi kumminkin hautuun vähän. Mä ajattelin, että ehkä se on paremmin, kun sen tekee vähän korkeamman, eli helikopterisauna. Ja se lähti siitä. Ja sitten johtuen siitä, kun mä olin sen tosiaan 2 kuukautta siinä vain en oikeastaan tehnyt mitään. Ja paikkoja alkaa särkeä, niin kuin oikeastaan kun aina totturi jotain tekee. Niin ei mitään, sitten mä aloitin vaan tekemään sitä. Ja mitä muuta sulla on tässä pihapiirissä? Sä nopeasti kerroit, kun puhelimessa juteltiin. No on tässä 5 saunaa tässä pihapiirissä. 5 saunaa? Kyllä. Ja sit susta oli joku lehtijuttu tai nettiartikkeli myös tehty. Niin, siitä hevosesta. Latehevosesta. Se on minulla tuolla alahallissa. Joo, no jos sopii, että sitäkin käy. Ehdottomasti. Ja siihenkin on tällainen tarina, että mun vanhempi tytär, meillä oli pieni navettarakennus tässä silloin, kun mä ostin tämän kiinteistön. Niin se sanoi, että eikä voitaisiin hommata hevonen siihen. Mä ajattelin, ei me kyllä hevosta hommaa. No, sitten mä suostuttelin sitä, niin tuossa oli semmoinen paikka, mihin oli hevosia, missä se pääsi sitten hevosien pariin ja ratsastaa ja näin. Ja sitten mä lupasin vielä, että otetaan kesäkannit. No, se asia jäi siihen, suostu. No, sitten mentiin seuraavaan sukupolveen. Hänen tyttärensä tuli kerran tuonne tallille kanssa, kun mä yleensä siellähän mä oon. Ja sanoin, että kuule pappa, on siellä aika paljon kaiken näköistä, että voisitko sä hommata hevosen? Vaikka että on siinä yksi mahdollisuus. Ajattelen edeltävänä päivänä mun hyvä tuttava tarjosi mulle hevoskeissiä. Ja mä en mä semmoisella mitään. Mikä on hevoskeissi? Ne on ne rattaat, jotka on niinku hevosen perässä. Joo. Joo. Mä en mä kyllä semmoista tarvi.
Mutta mun tuli kuitenkin, kun se sitä hevosta niin tinkas, niin tuli ne rattaat mieleen, että on siinä pieni mahdollisuus, että sopiiko jos pappa tekee sen itse. Niin sanoin, että juu. Siitä lähti tämä Lateroi-projekti. Minkälainen tausta sulla sitten on, että sopiiko kysyä ihan vaikka mun ikäisestä lähtien, parikymppisestä? Niin... Mä oon kuule 14 vanhana heti kun mä kansalaiskoulusta pääsin kirvesmiehenä. Mun isä oli kirvesmies. Jotenkin kun on tottunut tekemään, ei se voi olla kovin pitkään tekemättä mitään. Sitä on pakko vaan jotakin. Eikä se oikeastaan se ideakin tule aina niin kuin sitten vasta, kun mitä nyt sitten alkaa tekemään. Niin. Varsinkin kun tulee mun lapsenlapsia, kun niitäkin on 7 ja näin, niin kyllä silloin aina lämmitellään joku sauna. Ja se oli kuule aika yllättävää niin, että kun kysyy, että mikä sauna lämmitetään, niin telttasauna. Tähänkin löytyy kyllä tarina, jos jaksaa kuunnella. No, ehdottomasti. No kuule, kun niin mun hyvä ystävä, mikä ystävystyin vasta kuule tuolla Kalahonnassa Espanjassa. Sillä alkas papukaija seuraahan sitä. Se hyppi sen olkapäälle ja pään päälle ja se oli vähän sama hiuksinen kuin minäkin. No eihän se lähtenyt, se vaan seurasi sitä. Ja no eihän se sitten katsotaan, kai se nälkäkin on. Ja sitten se jotain kävi jostain linnunruokaa kattelemassa ja syötti sitä, mutta ei se syönyt ollenkaan. No sitten se taas soitti jollekin, joka on lintujen parissa ollut ja näin. Niin. Mikä, kun hänellä on papukaija täällä ja hänellä on kyllä sille pitäisi olla oikeaa ruokaa, mutta se ei syö. Tämä sanoi niin, että se on häkkilintu. Sun pitää hommata häkkiä, että häkistä se vasta syö. Hän hommasi häkin, lintu alkaa syömään. No, se oli siinä jonkun aikaa ja se ilmoitti niin, että keltä on kadonnut papukaija. Ei tullut niin kuin, että kenenkä se on, että kukaan ei siihen niin ottanut kantaa. No sen tuli sitten sääliksi vähän sitä papukaijaa, kun se siinä pienessä häkissä on. Niin se osti tuon telttasaunan, mikä mulla on nyt telttasaunana. No on teltta. No ei mitään, sehän viihtyi paljon varmaan paremmin siinä, kun se oli vähän isommat tilat. Ja no sitten syksy tuli ja se oli niin kotiin päin lähtemässä, niin sä ajattelin, että mihinkäs tämä papukaija nyt niin. Joku nuori tyttö niin otti sen sitten. Sitten se sanoi, että siinä olisi telttakin, niin ei se huolinnut sitä telttaa, mutta se otti sen häkin. Ja no se toi sitten tänne Suomeen sen teltan ja se oli sillä autotallin lattialla jonkun aikaa pyörinyt. Ja käytiin kylässä siellä, niin se kysyi multa, että tarvitsisiko telttaa, se on pieni teltta. Mä että onko siinä lattia? Sanoin, että ei. Mutta siinä on ikkunat ympärillä. Niin mä että no kyllä mä sen tarvitsen. Mulla tuli heti mieleen se, että mähän teen telttasaunan siitä. Ja nyt se on ollut tuollaisen 5-6 vuotta siinä. Käydäänkö se alakerrassa? Mennään, aloitetaan vaikka sieltä. Okay. Niin. Nyt ei paljon tuule. Nämä menee niin kuin tuulevoimalla nämä roottorit. Sillä pääsee ihan ilmaan. Miten korkealle? En mä uskalla nousta, minä ampuu mun ronnin alla. Onko tuosta tullut paljon ihmetystä? No kyllä täytyy sanoa, että mä yllätyin tuosta kiinnostuksesta, kun autoja menee tuossa ja näin. Niin kyllä me tekee pysähtyä aina katsoa. Nyt se vasta alkaa toi polvi olemaan vähän niin kuin jonkinmoinen, mutta kyllä se aikaprojekti oli. Ihan vaihdettiin uusi toi nivel. Latehevonen, se on tuolla perällä. Onko sillä milloin viimeksi ratsastettu? No kun se on nyt seissyt 4-5 vuotta. Kato lapsenlapset on jo niin kasvanut, ei ne ole enää sillä lailla, mutta kävin mä sillä lasten maatalousnäyttelyissäkin. Mutta se on nyt vaan jäänyt siihen. Mutta ihan jo kerkiäsi jollekin muillekin iloksi. Minkälaisen moottori sä oot tuohon? Se on mönkiä moottori, 110 kuutioinen tuolla. Ja kaiken itse tehnyt? Kyllä. Ja suittista ohjataan, siellähän on toi pyörä tuolla alla. Siellä on radiokin asennettu. Joo, siellä on radio ja se on uros, sieltä tulee sitten ja se heittää vettä. Se on ollut lapsille todella mielenkiintoinen. Tulee mieleen kyllä semmoinen kysymys, että mistä sä oot oppinut tämmöisiä rakentamaan tai tämmöisen? No en mä tiedä, kyllä se kun vaan alkaa tekee. Jättäkää Pateelle kommenttikenttää terveisiä. Joo, mä oon tässä ollut 46 vuotta. 80 ostin tämän kiinteistön. Sen takia se on ollut tietä, koska tää oli joskus kauppa. Ai jaa. Ja itse asiassa mun piti vaan vähän saneerata ja tehdä uusi tohon. Mutta mä vieläkin vaan saneeraan.
sopiiko nyt kun ollaan tässä pihapiirissä päästy jo vauhtiin, niin Ei. jos jätetään lautta tuohon videon loppupuolelle, Joo. että mä huomaan tuolla takana on ainakin jotain mielenkiintoista. No niin, no mennään tätä saunapuolta. No tässä on se telttasauna. Tosi siitä on jo vetoketju hajonnut, se on ollut 5-6 vuotta, mutta tämä pyyhä toimii erinomaisesti niin. Ja happea tulee tältä alhaalta hyvin. Eli se oli ihan tämmönen askeettinen kiuas ja maalattia. Ja siellä on vähän niin kuin akvaariossa. Näkee joka puolella. Ja saunahan aina, niin kuin, sehän on kaikista paras aina, mitä enemmän siellä on happea. Se, jos ei saunassa ole happea, niin ei siellä jaksa. Joo. Ja sitten se, että kun kivasta lämmitetään, niin aina pitäisi olla, varsinkin ulkosaunoissa, niin ovi auki. Ei se saunaa tarvitse kuumentaa, vaan kivet. Niin, totta. Niin siinä on paljon hienompi mennä, kun se on jo, ei ole kuuma. Mm. Ja kiukaasta tulee kyllä putkua. Niin. Mihin käyttötarkoitukseen tämä teltta alun perin on ollut? Että mä mietin, Mä että kerroin mahtuuko sulle, tässä- tää oli se papukaijakämppä. Ai niin, tämä oli se. Joo. Mihinköhän taas sitten ennen sitä papukaijaa? Että onko Tää on se... varmaan kuule, koska toi ikkuna saadaan auki ja rullattua tuosta toi verkko ylös. Tää on varmaan joku myyntikoju ollut tai joku tämmönen. Okei. No hyvä, että löytyi käyttöä sitten vielä Joo, papukaijan ja jälkeen. tää oli yllättävää kuule tämä, että kun eka kerran niin mä lämmitin tän tosi korkealle ja halusin ensin itse testata, kuinka paha tuoksu näistä tulee. Ei tullut mitään. Okei. Eli tää on ollut kyllä outo niin tää kuvasi, että... Ja kyllä kun tosiaan kysyin noilta lapsenlapsilta, että mikä sauna, niin telttasauna. Talvella tää on hieno. Mutta lumet täytyy kaikki olla pois katolta, koska se tiputtaa sieltä kondensvettä sitten. Mua kiinnostaa, kun itsekin niin asuntoja silloin tällöin kattelen, niin sopiiko kysyä, että mihin hintaan silloin 80-luvulla sait ostettua asuntoa? Niin tämän. Niin. No kuule, tässä oli aika pahat vesivahingot. Ja näin, niin en mä ihan tarkkaan muista kyllä, mutta jos mä sanon niin, että markoissahan se oli joku, olisikohan se joku 30 000 markkaa. Eli jos lasket siitä taas euroiksi, niin sehän ei paljon ole. Näkyy videolla sitten, Niin. että mitä se on nykyrahassa. Joo. Mutta tässä oli todellakin, ja nämä oli kaikki rakennukset aika lailla huonossa kunnossa. Sä oot niitä päässyt sitten korjaamaan. No joo. Itse asiassa toi hallikin, niin sehän oli, katto oli vähän notkolla ja seinä pullistunut ja näin. Ja kysyin sitä paikalliselta rakennustarkastajalta, että mitä jos mä puran sen ja teen uuden. Niin sanoin, että eikö voisi millään, että se ei voi oikeastaan antaa lupaa tohon uutta, mutta vanha voi korjata. Ja sillä mä sitten korjaan. Autosauna vähän. No niin. Siellä on nyt vähän retkivarustusta. Se on mielenkiintoinen toi televisio. Televisio? Joo. No siinä tulee noita VHS-kasettia. Lasten kasettia pääasiassa on siellä nyt aikuisteillekin. Tuleeko usein tässä saunottua ja katsottua? No juhannuksena tää on aina. Mutta kyllä mä aina välillä ja sitten joskus saatan, kun tuossa on toi Mummularanta, siinä on aika hyvä uimapaikka, niin mä saatan viedä lapsenlapsia tällä niin kuumalla saunalla niin uimaan. Miten arvioisit, että mihin tässä on mennyt eniten aikaa sitten? No, kai nämä vähän noin maalaukset ja teippaukset oli tietysti semmoisia. Eli tää tulee tästä näin, tämä piknikpöytä tulee täältä esille. Ja tässä on sitten kaiutin ja mulla ei ole sitä mikkiä nyt tässä, niin tässä valitaan kappale ja tuonne tulee teksti sitten karaoke. Mutta tää on yllättävän hyvä, kun se on muotopenkki. Joo, Niin. tuntui mukavalta istua. Eikö se olekin kuule? Ja ajattelin kuule, siinä oli viimeksi kun mä olin niin suurin ihminen, joka sinne halusi mennä, niin se oli pitkältä yli 2 metriä. Oho. Ja pienin oli, se oli masus vielä. Eli siinä käy eri kokoista väkeä. Mutta en mä mielelläni pistä pyöriin noita lastenohjelmia, koska
Se on niin hankala, kato, kun lapset haluaa istua niin kauan kuin se elokuvakin tulee. Niin se on niin kova työ niin ottaa se talteen ja sitten taas uudestaan ottaa se kasetti ja laittaa sille porukalle se sitten jatkoksi. Mä en edes käytännössä tiedä, miten nuo kasetit toimii. Kuule, katsotaan, se on kuule tässä tämä. Niin sä oot niin paljon nuori, että tässä kuule vaan laitetaan, mulla ei ole nyt sähkö päällä. Eli tuossa otetaan kappale, se syötetään tänne. Kyllä siinä monta kertaa, kun on ollut aikuisiakin, vaikka mulla on lastenohjelma, niin haluaa katsoa mieluummin sen lastenohjelman. Joo, sitten on se helikopteri siellä. Meneekö ihan mönkää, kun arvioin, että tässä on kyllä mennyt pisimpää kaikista saunoista? No kyllä se vaatii aika paljon, koska siinä on sellaista pikkuosaa ja ne on kaikki ruuveilla kasattu. Tää on siis kyllä tosi siistin näköinen. Tosi siistin näköinen. Joo, ja tää on helppohoitoinen, koska täältä laitetaan. Ei tarvitse tuolta sisälle kantaa puita eikä mitään. Eli tästä nostetaan puut suoraan pesään tonne. Sitten siihen saa kylmät juotavat. Ja on tässäkin sitten musiikkipuoli, tai tämä radiopuoli. Ja sitten on aurinkokenno, joka tekee virran sitten tuohon akkuun. Sä oot ihan kaiken miettinyt. Tässä on liukuovet tonne, että saa sisäpuolelta otettua. Mitähän näppärä, tähän on helppo sitten puita tuoda. Täyttää juomia. Ja sitten vesi myös tulee ulkopuolelta. Ja tuosta tulee sitten sisävalo ja sitten tuollakin on kaiutin tuossa rappusen alla ja valo tulee sitten. Että näkee kulkea sinne. Ootko tässäkin niin ihan kaiken itse rakentanut? Kyllä. Ihan täältä rungosta tai tästä? Kyllä. Osat on kaikki tehnyt. Mulla on niin huono hitsi. Mulla on onneksi yksi hyvä ystävä, joka on oikein ammattihitsari. Niin sitten mä käyn täytehitsauttamassa sillä sitten. Ja tohon vaan vesiletku kiinni, niin sinne tulee sisälle sitten kylmä vesi. Kuuma vesihän tulee tuosta säiliöstä. Ja sitten siivet lähtee irti. Ja tää on kans niin, että jos haluaa säätää tätä niin kiiloilla tai pyrstön korkeutta, toi moottori auki ja sen saa pois tuosta. Ja sitten kun toi pyörii toi roottori, niin silloin kun lämmittää saunaa, niin se on hyvä. Tässä on jarru. Eli se menee siipien väliin se. Niin, ei lähde pyörimään. Niin. Ei sitten vahingossa saunassa lähde lento. No joo, se on vähän. Ja sitten vaan siinä, kato isot pakoputket. Kato kun noustaan tuonne 3000, niin turbiini ja turbo tarvitsee paljon ilmaa. Ja siinä on pienet pyörästöt alla. Sitten on vetolenkit on molemmissa päissä, eli se on tosi helppo vetää railerin kyytiin. Ootko vielä kertaakaan liikuttanut? En. Joo. En mä mielelläni tätä vie mikään Vestarialle, että kyllä tää on ihan... Omaksi iloksi. Tää on ihan tässä vaan. Ja siinä on tuo hotlines, eli kuumat lennot. Sopiiko se sisällä käy? Kyllä. Teenpä se kunnolla, se voi olla se rissa vähän kireä. Joo, tässä löysät. Tää on tilava kuin mikä. Se on yllättävän tilava. On. Jos ajattelisi, että jos siihen jokin Cessnaan olisi tehnyt, niin ei siihen oikein olisi saanut sillä. Anteeksi, mä oon nyt kengät jalassa. Ei se haittaa kyllä ne. Ei saanut se kyllä kuulu olla kengät jalas, mutta tässä tapauksessa menkö. Niin tossa on kato niin, että se tulee se kylmä vesi tuosta ja kuuma vesi tuosta. Ei tarvi vettäkään alkaa kantelemaan. Niin on, se on niin hankala tästä kuljettaa mitään, niin se on paljon helpompi kiertää se sen kautta. Onko vähän uutuutta se jää? Joo. Ja sieltä saa sitten tosiaan juomat.
Saatko yhtään arvioida, että mitä on tähän materiaalikustannukset ja työtunnit? No kuule, en mä niitä oikein, mä vaan teen. Ja tottahan tähän on mennyt aika paljon ja sitä työtuntia menee. Mutta mä tykkään siitä, että eihän mä täyspainoisesti pysty, että mulla on tuossa hallissa semmoinen oikein kunnon leposohva. Siihen mä aina istahdan. Ja monta kertaa on hyväkin, että istahtaa, varsinkin kun tekee tällaista, miten ei olekaan, niin tulee se parempi idea vielä siihen valmistaa. Kauan sulla sitten ajallisesti meni, ei tunnit, vaan niin kuin menikö 3, 6, 9, 12 vai 24 kuukautta? Eihän tässä, se oli maaliskuun 1. päivä, kun mä aloitin. Ja pikkuhiljaa sitä rakentelin. Juhannuksenahan me saunottiin tässä. No ei sen pidemmin. Ei, ja kyllähän se oli jo aika lailla valmis jo, että Niin tää on vasta valmistunut, siis tarkoitatko tämän vuoden juhannusta? kyllä. Joo. Joo, ihan ensi löylyt otin juhannuksena. Mulla on siitä pieni videokin kyllä. Oliko juhlaporukka? Oma porukka, joo. No sehän on juhlaporukka. Niin no. Ja kyllä ne kuule, mä kysyin, kato lapsenlapset, ne on rehellisiä. Mä kysyin, että no mikä sauna nyt on paras. Niin kyllä ne sanoo, että kyllä tuo helikopterisaunakin melkein yhtä hyvä kuin telttasauna. Mistä sä otat sitten tietoa, kun sä lähdet rakentamaan, niin varmasti aina jotain uutta oppii, niin Mistä mä vaan alkaa tekemään. ei tällaista oikeastaan löydä mistään tämmöistä mallia. Totta kai helikoptereita on ollut jo vaikka kuin minkälaisia ja kuinka kauan. Oli mulla tarkoitus, että jos mä vähän pyöristän kulmia ja näin, mutta kun mä ajattelin, että tämä on kuitenkin sauna, että mä saan maksimaalisen tilan sinne sisälle. Koska jos sitä lähtee pyöristämään, niin se vie aina tilaa pois. Otetaan kuule löylyt, sitten paistetaan vähän tuossa nuotella makkaraa ja otetaan rennosti. no mitä sanot, jos tässä vaiheessa käydään siellä lauttasaunalla? Niin no, kyllä. Mitä niin mennäänkö Jos sä hypät kyytiin vai? vai haluatko sä oikein antiikin museo Mersulla? No haluan. No sitten, siinä auto pois. Niin. No niin. Lähti käyntiin. Ei mitään perota tuonne vähän pisemmälle, niin tässäkin on vielä vanha. Siinä on C-kaset. Tää on 90 mallia, eli tää on 36 vuotta vanha. Mä en oo näin vanha auto ajanut. Ja tää on museossa vielä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että se pitää olla ihan alkuperäistä kaikki. Tämähän on oikein nuorison suosittu auto. Vaimohan täällä tykkää ajaa. Täällä meilläkin päin, niin sillehän morjustetaan koko ajan. Hei kuule, siellä olisi kahvi valmiina. Mennään juomaan ensin kahvi. Siihen noin. Sitten. Ja mennäänkö, että pannaan ajon aikana? Joo, siis. Jaha, ja tää on Haluatko pitää sitä? Kyllä, minä voi pitää. Koska tää itse ainakin kiinnostaa, että nyt kun on mustikkapiirakat ja sämpylät syöty ja kahvit juotu, niin Joo, näytetään nyt katsojille, että miten se Mersu käynnistää. kokeillaan. Lähteekö ilman veiviä? Joo. Nyt reelle vaan ja menoksi. Ja drive päällä. Ja valot täytyy pyöräyttää sieltä vasemmalta. 2 kertaa, joo. Joo. Ja minne päin mennään? Ja vasemmalla. Tästä Tämä on jykevän tuntu. Ei kookki, kun tää on niinku laiva. Joo. Niin mä en oo näin, kumpa Oikealle. Joo. Mä en oo näin vanha auto ikinä ajanut. Minkä vuosimallin tää oli? 90. 90. Minä vuonna sä oot syntynyt? 2003. Ai sä oot niin nuori. No ei lähde. Just 20 vasta. 23. Niin, joo, oot sä nuori. No meillä on ikäero 50 vuotta. No ei se paljon oo. No ei. Ei oo. Se oli hyvä, kun mä tän hankin. Mä ajattelin, no nyt mä sain semmosen auton, ettei turhia valoja syty. En mä päässyt kovin pitkältä, kun sille syttyi valo. Polttima mennyt jostakin. Se ilmoittaa sen, että jos on polttima mennyt. Polttimo siis valo. Palannut joku. No se ei varmaan ihan hirveä iso urakka ole. Ei joo. Ja sitten vähän päästä niin taas syttyi. Aja. Pissapojan neste vähis.
Vaan kyllä oli isot remontit. Jos haluaisit nähdä lisää videoita Pateen kanssa, niin jätä videolle tykkäys. Oikeesti niin, ja sä sanoit, että tää on miljoona tulee ajettua tällä. Joo, näillähän kunhan ajetaan niin kyllä. on tässä vielä 700 000 jäljellä. Että. No joo. On, ja vielä on jykevä, kun vaihtaa, siis automaatti, mutta vaihtaa vaihetta, tuntuu. Joo, onhan tää vanhanaikainen laatikko, että kyllä se huomaa, niin kuin nykyään autoista ei oikeastaan tiedä, mutta on kerrolukuvittarista. Niin, mutta siis mun mielestä se on, tuntuu hyvältä, kun se... Niin, että tietää. Niin. Minkäköhän arvoinen tämmönen peli on? No ei, no me missään nimessä alle 5 tonnin kyllä voisi myydä. Tätä Niin. kyllä se. Sitten täällä oikein tällainen kattoluukkukin löytyy. Ja... Siinä ne herkut sitten onkin. Onko tullut pitkää ajoa tällä vedettyä vai lyhyttä? No kyllä, sanotaanko niin, että pitäisi ajaa. Kyllä mä kävin Tampereella tällä. Tästä edellisviikonloppuna. Mutta kun tahtoo olla niin, että tämä auto menee huonoksi, jollei sillä ajaa. Oikein se vasen. Jollei sillä tosiaan aja niin jarrut ja kaikki noin puslat ja kaikki niin ne kuivaa. Tää on 2.3 bensa, ei oo kyllä turboa. Kyllä lähtee. Eikö se oo kuule, kun ajattelee, auto on 36 vuotta vanhaa? Eikö me aika hienosti? Vetää, hyvänen aika. Mutta onhan tää ollutkin jo mulla sellainen 20 vuotta. Mutta siitä tää on kyllä niin kuin, että nyt tulee katsastus eteen. Se on 4 vuotta katsastus voimassa. Oho. Ja kulut on tosi pienet. Niin kuin. Onko se vähän reilu 40 vuodessa kulua? Että... Miten voi olla niin edullinen? No, kun se on museorekisterissä. Okei. Paljonko tämmönen sitten kuluttaa? No matka-ajos kuule, niin jonkun 7 litraa vähän noin. Mutta sitten tällaista pikkuajoa, niin kyllä se 10 litraa vie. Ja 98. Joo. Miten sitten jos meinaat, että alle 5 tonnin, niin et kyllä myisi, niin ootko mihin hintaan 10 vuotta sitten Tähän oli vähän vaurioitunut. Se oli peräkompsu peruutettu puuhun. Eli siinä oli, mä laitatin sen sitten kuntoon ja en muista kyllä mitähän mä olisin maksanut tästä, mutta aika edullinen tää kuitenkin oli. Mutta tulihan sille sitten hintaa. Onko ihan väärässä, kun tulee semmonen mieleen, että tää on niinku arvo on noussut enemmänkin kuin laskenut? Juu, nouseehan nää. Joo. Kyllä. Ei tää paljon kato kolisee eikä lutissa, se vaan menee. Lepponen ajan. On Iso tosi ratti. mukava. Joo. On mukava ja siis mä katsoin, että on siellä verhoilutkin tosi hyvässä kunnossa. Onhan tää on ihan ehjä auto. Mihin me nyt päästiin? Nyt tuollahan kuule täällä rannalla. Eli mennään lauttalle. Joo. Eli mennään tästä polkua. Tää on vähän aika askeettinen tää polku, mutta eiköhän me tästä selvitä. Ei ota polveen pahasti. Ei, kyllä se ihan. Liike on lääke, eikö ne niin sano? Kyllä. Tässä on kuule sellaiset 200 vuotta vanhat savusaunan lattialankut. Meinaatko 200 vuotta? Joo, Oikeesti? kyllä. Oho. Mutta kuule ei mennyt monta vuotta kun mä ne laitoin tähän, niin heti alkaa lahoa. Oho, onpas vesi on noussut kyllä aika lailla. Ai jaa. Joo. Me yritetään nyt kuule riisuhun kuule kengät päästään tuonne sisään. Joo, mä voin vaikka eka mennä Joo. avattua sieltä. Onko tääkin kokonaan itse rakennettu? Kyllä. Oikeesti? Ei mulla ole mitään niin ostettu. Kaikki tehdään itse. Joo. Tää on nyt vähän oloa, mutta mun on pitänyt purkaa tää ja tehdä uusi. Mutta taitaa jäädä ensi seuraavahan kesään. No se voi olla liukaskin muuten tosta sitten. No niin. Odotas mä menen ensin, mä avaan Meinaatko? salavan tosta. No. Joo. Nyt ollaan lautalla. Siis mä mietin, kun me tuohon tultiin, että eihän se nyt tää voi olla, jos sä oot se itse rakentanut. Ai. Oikeesti? Joo.
Joo, ei kyllä tämä on kyllä ihan omia kätästen töitä. Ja sitten tuolla toi yläkerta. Sillä voi olla vähän tuuli heittänyt niitä kalusteita, mutta Tuleeko paljon käytöä täällä? kyllä ei enää. Kyllä, no sanotaanko, että vaimon kanssa käydään kyllä aika paljon tässä kuitenkin saunomassa ja uimassa. Mutta ei enää tule paljon liikuttua. Sitten täällä on niin kuin laituriponttoneja, eli ne on jotain 200 litrasia. Niitä on 36 kappaletta tää alla. Eli tämä on tosi, ei tässä huomaa ollenkaan, että tämä keinuu sen. Ei. Joo. Voikohan se vaikuttaa, että ollaan tässä rannassa vai Ei, onko se, on, tuolla? kyllä, se on ihan, kyllä tämä on ihan irti. Ai jaa. Kyllä se näistä saa heilua. Sitten tässä on tappiankkurointi. Eli se ei ole riippuvainen ollenkaan mistään laiturista. Se pysyy itsestä. Joo. Onko tässä minkälainen moottori? No se on tuolla perässä. Ai niin, eli tää on niinku etuosa. Joo, tämä on etuosa. Eli tässä on sitten kajuutta ja siinä on sitten tuo ohjauspulpetti. Kauan tämmöiseen rakentamiseen on sitten mennyt? Pahoiskoin mä niitä aikoja niin sellainen, mutta sanotaan, että meni siinä jonkun aikaa. Vuosi, 2, 3, 4. Ei siinä niin hirveästi. Meinaatko? Ei, mutta tässä se on sitten tämä sauna. Täällä on ihan pyöreä ikkunakin. Onko se maalilla tehty vai? Joo, se on sellaista niin kuin Nipponin levyä, mitä tämä ulkopinta on. Se on aina niin kuin alumiini molemmin puolin ja siellä on pieni kenno välissä. Eli se on ihan semmoinen, mikä ei käy oikeastaan miksikään toi levy. Ja se on se levy siinä ja sitten se on maalattu toi ja pantu sisäpuolelta ikkunasi. Ja täällä on myös kaiuttimet ja kaikki, että saa kuunnella radioakin ja olla. Ilmavaihto. Pitää olla happea. Kyllä, niin sitä pitää olla. Se on joka paikassa on toi hapenotto. Kokeillaan, lähteekö toi moottori muuten, ei ole tullut käytettyä sitä vähän aikaa. Että lähteekö se käymään? Täytyy ensin vähän laittaa alkupensat sinne. No. Sähköryyppy tosta ylös ja tosta. Kyllä lähti. Miten ne ensimmäinen ja toinen saunalautta sitten erosi tästä? No, se oli leveämpi. Mutta muuten ei se nyt paljon heittänyt. Mutta se ensimmäinen, mulla oli sellainen kupukattoikkuna oli siinä. Ja pahuus se alkaisi jossain vaiheessa vuotaa. Ja mä en sitä heti korjannut ja noin, niin se siihen alkaisi tulee niin kuin paha tuoksu, eli hometta alkaisi tekemään. Sitten mä muutin sitä vähän ja sitten vaihdoin noi alumiiniponttoonit sinne alle. Ja ne on edelleenkin niin se niin sanottu kakkoslautta niin käytössä. Niin, sä sen kerkesit myydä ja sitten rakensit kolmannen. Ei mä ollut sitä oikeastaan myymässä. Mutta mun teki mieli saada tämmönen, mikä on alle 3,5 metriä ja sitten pyörät alle ja näin. Että jos sattuu, että vaihtaa järveä tai näin. Niin sitten mä luovun siitä kyllä ja alkaisin sitten tekemään tämmöisen. Onko sulla mielessä 3 saunalauttaa, kun olet rakentanut, niin joku isoin oppi, mitä niistä olet saanut? Varmasti jokaisessa on ollut omat haasteet. No en mä tiedä, se on vaan sitä tekemistä. Että kyllä se, ja yleensä kun vaikka mitä alkaa tekemään, niin kyllä sä näet jo sen, mitä sä alkaa tekemään. Että se on vaan se toteuttaminen siinä. Mutta tosin ainahan siinä tulee monta sellaista kohtaa, että kuinka se olisi niin kuin paras vaihtoehto tehdä. Jos nyt rakentaisit vaikka tämän uusiksi, niin onko jotain, mitä tekisit eri tavalla? No ei oikeastaan, ei paljon. Joo. Että kyllä se, ja sitten ei se saa olla taas kohtuuttoman iso. Se on helpompi hallita. Ja tätä on ihan tällainen yksin ajettavakin niin ihan helppo. Mutta tosin tuuli, jos on kova ja allokko, niin kyllä tämä on aika herkkä sitten, että se täytyy osata ottaa vähän ennakkoa aika paljon. Ja kun mulla on tosi tarkka paikka tässä,
Eli on kiviä, eli jos on kova keli, niin se on aika hankala tuoda, kun ei voi liikaa ottaa ennakkoa etukäteen. Mutta aina on rantahan päästä. Oliko tämä semmoinen yhtä kuin ajattelit? No, tää oli hienompi, mitä mä ajattelin. Oliko? Oli. Kiitos. Joo, kato, kun mä oon noita saunalauttoja myös. Joo, niitä on katsellut. valtavasti tuolla. On niitä paljon, ja sitten osa on vähän silleen, että jos mä itse rakentaisin, niin mä en jättäisi sitä ehkä niin pieneksi. Joo, ei se, ja se minusta niin kuin, tässä täytyy aina laittaa niin kuin paljon enemmän kantavuutta kuin olisi edes tarvekaan, koska se vakauttaa niin paljon sitä. Ja tässäkin on välillä 15 henkeäkin, parikymmentäkin voi olla, eikä tämä vielä niin kuin. Minkä ikäinen tää sitten on? No mä en ihan, kun tuo aika menee niin nopeasti, mutta jos mä sanon heittämällä ainakin 5 vuotta. Joo. Ja sä sanoit aikaisemmin, että et tykkää noita numeroita katsella, että kunhan vaan rakennat, mutta osaatko yhtään arvioida, että mitä tässä on mennyt materiaaleihin? No kyllähän tähän muutama tonni meni kyllä joka tapauksessa, taikka toi alustakin jo pelkästään ja näin, mutta niin. Se on aika vaikea kyllä sillä lailla yhtäkkiä sanoa paljonko se, mutta jonnin verran. Ja aikaa meni, sanotaanko nyt niin, että kyllä mulla se koko syksylläkään, vai aloitinkohan mä jo aikaisemmin, olisikohan se ollut loppukesää, kun mä alkaisin tätä tekemään. Ja se meni kyllä koko vuosi siinä, mutta niin aika aktiivisesti mä tätä kyllä tein. Mulla oli semmoista niin, että varten se aika. Mutta muutama tonni ei kuulosta ihan hirveän isolta summasta. No joo, mutta sanotaanko nyt niin, että se on niin äkkiä vaikea, että kun sitä vaan riputtaisi aina hakee näin, mutta niin. Näin, että jos mun olisi pitänyt arvioida, niin mä olisin heittänyt lähemmäksi 10. No kyllä se siellä varmaan jossakin voi olla kyllä. Joo. Toi Patermo, niin se on vähän itsekäs nimi, mutta niin se ensimmäinen kun mulla oli täällä, se lautta, niin mitähän se mulla varmaan taisi olla 30, niin siinä väkeä siinä lautalla, kun halusi tää paikallisradio tulla niin kuin sille lautalle, niin pitäähän kesäiltaa. Ja no ei mitään, mä sitä kyllä. Hän oli kyllä oli tuttukin ja että kyllä se onnistuu. Ja ei mitään, risteltiin ja sitten tuli mieleen, että tässä on tälle nimi saada. Ja annettiin, se oli suora radio-ohjelma ja että mikä nimeksi ja annettiin sitten. Sai ihmiset soittaa sitten, että noita nimivaihtoehtoja ja no ei mitään, sitten sieltä tuli aika pitkä lista niitä ja sitten sillä lautalla oltiin niin sillä porukalla niin, että mikä nimi hyväksytään sitten siihen. Niin ne laittoi sitten, että Patermo. No jos on itse rakentanut koko lautan, niin kai sitä voi. No joo. Ja sä tykkäät radion laittaa kaikkialle. Kyllä, ja joka paikassa. Mä tykkään kuunnella radioa sillä hiljaa. Niin, sä kuuntelit radiota, kun mä tulin. Kyllä, joo. Jos haluaisit nähdä lisää vastaavan tyylisiä videoita, niin laita tää kanava tilaukseen. Meitä on nyt yhteensä 621. Otetaan kuule löylyt, sitten paistetaan vähän tuossa nuotella makkaraa ja otetaan rennosti.